Tervetuloa takaisin Canvisioniin. Tänään mulla on haastateltavana Abdirahim Hussein aka Husu, SDPn politiikko, pyrkii 2019 vaaleihin. Keskustellaan siitä, millaiset ensimmäiset kokemukset oli Husulla Suomessa ja mikä muuttiko häntä politiikkaan ja miten päätyi ylipäätänsä politiikkaan. Jos sua kiinnostaa, niin jää ihmeessä kuuntelemaan. Alright, tänään mun vieraana on kaikkien rakastama ja tuntema Husu. Kiitos. Abdirahim, no. Ei ole Abdurrahman. Yleensä Abdurrahman on yleisempi nimi. Kyllä. Abdirahim Hussein, a.k.a. Husu. Jeps. Mitä kuuluu? Alhamdulillah, kaikki hyvää. Missä? Vois aina mennä paremmin, mutta kaikki hyvin nyt. Ootko niitä ihmisiä, jotka ajattelee, että asiat voisi olla paremmin vai että kaikki on hyvin? Mä ajattelen enemmän, mulle henkilökohtaisesti mä sanon, että mulla menee hyvin, mutta muualla maailmassa, monessa muussa paikassa ei mene. Ja kun mä tällaisin globaalisti. Mm. Mä haluan katsoa kaikesta, että se ei riitä se, että mä voin hyvin, vaan mä haluaisin muutkin voivat hyvin. Mä mietin, että mulla menee hyvin. Mä tykkään esimerkiksi Erkki Tuomioja, joka sanoo aina, että henkilökohtaisesti mulla menee hyvin, mutta muualle menee päin persettä. Jotain tällaista hän käytti joskus aikoinaan. Mä rupesin samastumaan siihen, että kyllä se pitää paikansa. Meillähän Suomessa menee, suurimmalla osalla ihmisillä menee hyvin. Ja katsot vaikka niin kuin naapurimaissa, sieltä mistä lähdettiin, monessa muussa maassa tällä hetkellä asiat on niin huonosti. Tai siis meneekö meillä Suomessa niin hyvin? Että meillä menee niinku taloudellisesti ja fyysisesti. Me ollaan taloudellisesti jotenkin tosi hyvin. Niinku, tai Suomen valtio huolehtii meistä tosi hyvin. Ja sitten välillä se, että sulla on kaikki asiat niin hyvin, niin sitä stressaannut niinku pienistä asioista. Ja tiedätkö, mitä mä meinaan? Ja sitten katsoo, niinku, jos mä menen niinku Bangladeshin vanhempia kotimaihin ja tälleen. Ja mä huomaan, että siellä on paljon ihmisiä, joilla menee tosi huonosti mun näkökulmasta. Mutta sitten se yrittäjyys, tai en mä tarkoita niinku yrittäjyys yritykseen, vaan yritetään paljon enemmän, koska tiedetään, että hei, mä oon niin sanotusti kusessa, jos mä niinku hoidan mun asiat kuntoon. Kyllä. Täällä voi aina silleen ihan sama tietää, että jotain tapahtuu. Siis tässähän on kysymys sitä, että kun me tullaan sellaisesta maista, missä asiat tai yhteiskunta ei ole semmoinen, joka huolehtii muista, vaan sun tukiverkosto voi olla tai johtua pelkästään sun perheestä, niin yhtäkkiä sä oot tällaisessa maassa, missä on niin kuin rakennettu sellaisen hyvinvointivaltio, jossa kun hammas särkee, ja oikeasti särkee kunnolla, on puhelinnumero, johon voit soittaa, sä pääset jonnekin heti, parissa kolmessa tunnissa, mennä sanomaan, että hei, nyt särkee hampaita, ja se ei mitään muuta tehdä sulle, sulla on näitä niin kuin kipulääkkeitä. Jolloin sä pystyt saada sen kipun ainakin hetkellisesti pois. Niin kun mä nyt katson sen asian niin kun molemmista päästä. Mä katson sieltä, mistä mä lähdin, miten siellä edelleenkin ihmiset voi. Sitten täällä, missä me ollaan. Meillä on turvallisuutta. Meillä on sananvapautta. Me voidaan laukua ihan mitä vaan. Ilman, että kukaan niin kun tulee oikeasti päälle. Pahimmassa tapauksessa sä joudut sanan vastuuseen ja silloinkin on joku sanktio, mutta se ei ole mikään ruumilista. Vaan se on semmoinen sakkomeininki tai ehkä vankilaan. Sitten meillä on koulutus, meillä on terveys niin kuin mahdollisuus. Meillä on me voimme mennä ja hengittää ja saada ilmasta hyvää ilmaa. Me saadaan hyvää ja terveellistä vettä, ei ole mikään ongelmallista, ei maksa meille mitään. Siis enemmän meille menee hyvin kuin huonosti. Niin. Tosin mä en halua vähättellä ihmisten huonovointisuus. Meillähän on hyvinvointivaltiossakin on paljon ihmisiä, jotka eivät voi hyvin tällä hetkellä. Joten mä en lähde taas niin kuin vähättelemään, että heillä on pienempi ongelma kuin muualla. Koska jokaiselle ihmiselle taas oma ongelma on todella suuri. Se on loppujen lopuksi. Mutta mä itse sanon aina, että etenkin mun lapsille aina kysyn, että kun ne sanoo, että mulle ei mene hyvin, mä yritän niin näyttää, että hei, jossain muualla maailmassa jollakin menee vielä huonompi kuin sulla. Vertailapa näitä kohtaa. Ja siinä yritän antaa tällaisen aspektin katsomaan, että maailma ei pyöri pelkästään mun oman napan ympärillä tai mun oman perheen ympärillä, vaan se on niin kuin laaja, se on iso. Kaikella tapahtuu jotain. Ja se on semmoinen asia varmaan, mikä pitää niinku oikeasti oivaltaa. Että se ei vaan riitä, että sä vaan sanot sen ja joku kuuntelee sen, vaan se pitää hoksaa jotenkin päässä. Mutta mieti se, että ongelmia, mitkä olemme aina ajattelleet, että ne on niin kaukana meistä. Eli sodat, ilmastonmuutokset, monet muut, taudit ynnä muuta. Ne on nyt täällä. Ne on niin kuin ihan elää meidän kanssa täällä Helsingissä, Suomessa. Ja se, me ei voida enää niin kuin laittaa silmät kiinni ja sanoa, että se on jonkun muun maan ongelma. Esimerkiksi ilmastonmuutos. Se on maailman tällä hetkellä suurin tragedia, jos me ei tehdä sille jotain. Ja vaikka sodat tällä hetkellä ihmiset lähtevät pakoon, mutta kohta pian porukka lähtee nimenomaan kuivuudesta,
se, että ei saada sädettä ollenkaan tai sitten ei saada ruokaa ollenkaan. Ja porukka alkaa etsimään parempaa paikkaa elämässä. Ja jos on täällä niin kuin lännessä, niin jengi onhan pyrkimässä tänne yksinkertaisesti. Mitä meidän pitäisi niin kuin miettiä tästä, niin meidän täytyy silloin miettiä se, miten me saadaan myös siellä paikan päällä olevat ihmiset myös voivan hyvin, mitä me voimme niin kuin kuluttajayhteiskuntana, jonka me olemme. Suurin kuluttaja on tällä hetkellä me täällä lännessä. Mitä me voimme tehdä niin, että me emme tarvitse kuluttaa niin paljon, me emme tarvitse kuormittaa maapallon niin kuin, tiedätkö, ilmastoa ja sitten sitä roskaa, mitä me tällä hetkellä muoviongelmat ja kaikkia muuta. Mitä me voimme tehdä niin, että siellä päin muualla maailmassa porukka ei tarvitse lähteä kaikki hakemaan tätä pientä, mitä meillä on. Sillä meilläkään ei ole loputonta resurssia. Tämäkin loppuu, jos se vaan ylikulutetaan. Niin, no me elätään tietyllä tavalla niin kuin paratiisissa, mä sanoisin, niin kuin maailmanlaajuisesti, jos me verrataan. Niin kuin, mä oon käynyt Jenkeissä ja sit me aina tai mietitään, että Jenkki on semmoinen land of freedom ja niin edelleen, mutta sit sielläkin niin kuin, joo, se on land of freedom, jos sulla on paljon rahaa ja silloin sä voit tehdä mitä sä haluat, mutta jos sulla ei ole rahaa, niin sit sä et tee mitään, tiedätkö? Eli tästä, se on tosi kurja paikka. Niin, tästä niin sanottu amerikkalaisesta unelmasta. Amerikkalainen unelmaa voi toteuttaa enemmän Suomessa kuin Amerikassa. Tosin mä en kutsu sitä amerikkalaisesta unelmaksi, vaan mä kutsun sitä suomalaiseksi unelmaksi. Okay. Sä tuut Suomeen lapsena, sä käyt niin kuin päiväkotiin, peruskouluun, ammattikouluun tai lukioon, ammattikorkeakouluun tai yliopistoon. Sä kouluttaudut ihan ilmaiseksi. Samalla tavalla kuin presidentin lapsi tai pääministerin lapsi. Ja te kaikki saatte ihan samanlaisia koulutuksia, samanlaisia lähtökohtaa kaikilla on. Ja ainoastaan sinä voisi niin kuin estää itsesi. Järjestelmä on tehty niin, että me kaikki voimme ihan yliopiston asti tai ihan tohtoriksi saakka opiskella ilmaiseksi. Mä en tiedä, kuinka kauan tämä tulee pysymään. Toivottavasti kauan. Niin, tai siis kun silläkin nyt on ollut kaiken maailman erilaisia koulutusleikkauksia, mutta mikäli tätä vanhaa suomalaista, tai se hyvinvointimaa, mikä on rakennettu, joka niin koulutus ja sivistys on aina se vanka pohjaa, jos se jatkuu, niin kyllä meillä on mulle ja sulla Bangladesista ja somaliasta kotoisin olevaa. Meillä on enemmän mahdollisuus toteuttaa suomalaista unelmaa kuin Amerikassa asuu bangladesilainen ja somalialainen siellä. Niin. Eli meillä on paremmat mahdollisuudet, koska ne siellä olevat, heidän vanhemmat täytyy oikeasti olla niin hyvin niin kuin toimeentulevia, että ne pystyy laita heidät collegeen ja yliopistoon ja kaikkia muuta. Ja kaikki maksaa yksinkertaisesti. Niin, se on ihan hullu business. Jopa ne opintolainat, ne ei ole mitenkään samantyyppisiä niin kuin Suomessa. Että sä maksat vain tietyn verran takaisin ja se korko on tosi alhainen, että siellä ne korot on mitä on. Ihan mitä ne on, joo. Ihan mitä ne on. Et kyllä meille menee hyvin. Ei millään niin kuin. Jokaisen pitää päättää itse, että meneekö mun hyvin vai ei. Ja. Ja se tapahtuu jotenkin päästä enemmän kuin mistään muualta. Ja. Koska aina asiat voisi olla aina huonommin. Se on ehkä semmoinen. Näinkin voi ajatella. Niin, näinkin voi ajatella. Siis, se on ehkä enemmänkin sitä, että mihin sä keskityt. Keskitytkö sä siihen, että sulla on asiat hyvin? The glass is half full or half empty. Niin. Osa porukka näkee, että lasi on puoleksi täynnä, toinen näkee, että se on puoleksi tyhjä. Joo. Mä kuulun nyt sitä porukkaa, joka näkee, että se on puoleksi täynnä. Joo. Ja mä niin kuin haluaisin, että suurimman osa jengi näkisi sitä. Mä kuulun siihen, mutta ei sit aamulla, varsinkin on näin kylmä. Yleensä mä herään tosi aikaisin tai pyrin herään aikaisin ja lähtee ulos, mutta tänään jotenkin oli vaan niin kylmä, että kylmys tuntui sisällä kanssa. Joo, siis mäkin ajattelin tässä kohdettavasti tähän ohjelmaan, että pitäisi mun lähettää sulle viestin, että hei veli, onko pakko valita tämmöinen päivä, jossa on niin kuin 7. Auton, niin, mutta se -7 ei ole -7, se tuuli on joku -20 tai jotain. Tuntuu 15, siltä kyllä, joo. Koska se tuntuu tulee sille. Se kyllä tuntuu, joo. Me ei koeta väkivaltaa Suomessa, koska luonto rankaisee meitä. Niin, ei tarvitse käydä, joo. Mä olin yhden ystäväni kanssa pitämässä Turussa jossain vaiheessa yksi seminaarin, jossa tämä oli kertomassa suomalaisten kävelytyyleistä. Okay. Ja sitten kun muualta maailmasta porukka tänne tulee, nehän yleensä kävelee ihan chillisti. Mm. Ei ole kiirettä mihinkään. Niin, suomalaisella taas aina kiire. Sen takia me ollaan aina myöhässä. Niin. Joo, mutta sitten tämä sama kaveri sanoi myöhemmin, että hän oli sitten ensimmäinen talvena Suomessa. Ja silloin itselleen selvisi, minkä takia porukka aina kävelee nopeasti. Niin. Ensinnäkin se, että ei kenellekään niin kuin turhaa olla ulkona missään, kun sen verran kylmää, ja toiseksi lämpöä myös niin kuin generoituu paremmin. Säästät kaikki energiat, sä et edes puhu toisen ihmisen kanssa, miksi puhuttiin. Mutta hei, syy miksi mä halusin enemmänkin sut tähän showhun, että mä haluan just kysyä erilaisista ihmisiltä, jotka tekee erilaisia hommia. Ja. Sä oot semmoinen henkilö, joka on kokenut tosi paljon erilaisia asioita elämässään, ja sulla on se oma kirja,
Ja. Se kirja aika hauskan niminen. Minä Husu. Suomalialainen. Suomalialainen. Ja. mistä sä löysit ton termin? Tai miten toi, niinku, missä sä sait keksit ton nimen? Mä olin silleen, että okei, toi on aika siis mielenkiintoinen. Mä oon ensinnäkin kyllästynyt siihen, että me ollaan maahanmuuttajia, koska me ei olla maahanmuuttajia. Maahanmuutto tarkoittaa semmoinen niin ongoing process, eli se jatkuu koko aikaa. Sä muutat maasta toiseen koko aikaa. Näin ei ole. Me haluan olla muutettu aikoja sitten. Me asumme täällä. Siirtolaisia. No ollaan tavallaan siirtolaisia. Mitä, mä oon syntynyt Suomessa, niin mikä mä oon? No, sä oot uussuomalainen. Okei, okay. Uussuomalainen. Vähän niin kuin uusnatsi, uussuomalainen. Ei, ei se uusnatsi. Uussuomalainen siinä mielessä, että sä oot uudenlainen suomalainen. Joo, toi oli vaan vitsi. Tavallaanhan sä noudatat suomalaista lakia, elät niin kuin tämän Suomen katon alle ja kaikkea. No pyrin niin parhaan mukaan. Niin, että siinä mielessä uussuomalainen. Mutta sen nimi tuli nimenomaan siitä, kun mä oon 25 vuotta ollut Suomessa, mä oon kuullut maahanmuuttosta, mä oon kuullut somalialaisista, sä oot suomalainen, sä et ole sitä, sä oot tätä. Hirveä identiteettiä. Mutta mä ajattelen, että mä oon paljon asioita. Mä oon muslimi, uskontani, mä oon isä, mä oon politiikko, mä oon konsultti, mä oon somalialainen, mä oon afrikalainen, mä oon mies, mä oon suomalainen. Kaikki nämä identiteetit tekevät minusta se, kuka olen. Ja mikäli sun täytyy olla mun kanssa tekemisissä, sun täytyy tavallaan hyväksyä minua kokonaisuutena. Sä et voi niinku valikoida, että mä tänään vaan otan Husu, se mies Husu itselleni tänään, tai mä otan vaan se politiikko Husu tai sitä vaan. Ainahan se paketti on kokonainen. Yeah. Ja mä oon miettinyt sen, että mikä niinku edustaa minua. Mä oon yhtä paljon somalialainen kuin mä oon suomalainen. Sillä mä oon elänyt täällä yli 25 vuotta Suomessa, eli 2/3 mun elämässä mä oon ollut Suomessa, kuin olin Somaliassa. Eli mun ajatukset, mun unelmat, mun koulutukset, kulttuuri, ruokatottumukset, rakkaus, lapset, perhe, ne on kaikki tapahtuneet Suomessa. Eli kaikki ne elämän semmoisia isot vaiheet. Niin, on tapahtunut täällä. Jos musta puhutaan tulevaisuudessa, niin kaikki näitä niin kuin, paikoja, missä niin kuin elämässäni on tapahtunut muutos, se on Suomessa, suomalaisten keskuudessa. Mä mietin, että mä oon sekä somalialainen että suomalainen. Mä yhdistin ne, ja siitä tuli suomalialainen. Siitä se tuli. Joten mä koen, että toi sana ehkä niin kuin määrittää minua parhaiten tällä hetkellä. Saat keksiä, nyt kun sä keksit, miten fuusioit kaksi asiaa kerran. Kyllä, näinhän tehtiin. Tosin en ollut yksin, joka sen keksi, vaan niitä kirjaporukakin oli siinä mukana. Mutta aika catchy. Kyllä. Suurimman osa jengi, by the way, kun ne katsoi sen kirjaan, minä, yleensä ne lukee, että minä Husu suomalialainen. Ei, anteeksi, suomalainen. Ne ei näe sitä, että siellä on niinku oikeasti ne yhdistelmää. Niin. Se toinen taas näkee, että minä Husu somalialainen. Eli tavallaan porukka, jokainen... Se on vähän niin kuin se taideteos, että niin, mistä kulmasta katsotaan, onko se nuori nainen tai vanha nainen. Kyllä. Että jos on niinku somalikaveri, että Husu, mä oon lukenut sun kirjaa, se minä Husu somalialainen, minä luken. Ei ole se yhden somalialainen. Sitten suomalaiset taas tulee, että hei, helkkari hieno kirja Husu, minä Husu suomalainen kirja on... Oikeasti näin. Tuo on tosi mielenkiintoinen. Siinä on se psykologinen niin kuin, tausta, että jos sä oot somalialainen, niin sä luet sen ehkä hyvin todennäköisesti somalialaisen. Niin. Jos sä oot suomalainen, tai en mä tiedä. Tai se vähän riippuu, että joo. Siis, miten sä näet. Mutta kuitenkin tässä on se, että kumpikaan ryhmä ei ole suuttunut siitä, että mä oon yhdistänyt näitä. Koska... Miten pitää kaikki iloisena tehdä tollaisia juttuja? Joo. Että jengi niin kuin näkee ja sitten löytää sitä itselleen. Tämähän on ihan sama kuin se, onko lasi tyhjä, puoleksi tyhjä vai puoleksi täynnä. Et joku näkee ja kokee, että hei, tuossa on minua edustettuna, niin mä sanon se, minä Husu somalialainen. Ja toinen on minä Husu suomalainen. Ja paras palautte siitä kirjasta on, kun oliko se Järvenpäässä asuva nuori somalityttö, joka oli opiskelemassa, oli löytänyt sen kirjan ja lukenut sitä. Ja sanoi, että se on motivoinut häntä. Ja nyt hän on aikaisemmin ollut menossa vain lähihoitajaksi, ei millään pahalla lähihoitajia, mutta hän, kun mä sanon kirjassa, että dream big, eli unelmoi suuresta, yritä ottaa jotain niin suuri, että se pelottaa sinua, niin tämä päätti, että hän voi lopettaa sen lähihoitajan terveydenhoitajaksi, nyt hän opiskelee, ja nyt hän on valmistumassa siihen. Okay, ja kun lähetti mulle kirjan luettua, lähetti mulle viestin, jossa lukee, että... Mutta tosi... Tai siis mä aloin miettiä tuota, mitä just sä sanoit, että unelma on niin isosti, että se pelottaa sua. Kyllä. Toi itse asiassa alkoi jo pelottaa. Joo. Mitä sä päädyit tuohon ajatukseen? Tai siis, niin kuin, mä luen. Koska mä luen. Aina kun mä mietin asioita, mitä mä pystyisin tehdä, ja sitten mitä mun pitäisi tehdä, ja sitten on se, mitä mua pelottaa tehdä. Ja. Se on se oma kategoria. Ja. Se on se laatikko, mitä sä et halua avaa. Ja. Sä haluat työntää sen varastoon ja lukita se, pistää piiloon. Ja. Mä oon aina ollut se tyyppi, joka tavallaan, kun muut kaverit, friendit siellä täällä,
eivät niin kuin uskalla sitä asiaa tehdä. Niin mä oon se tyyppi, joka tekee sen. Mä otan vaikka niin kuin 17-vuotias husu. Me mennään se nuorisodiskoon, se koulun nuorisodiskoon. Ja siellä on se yksi todella nätti tyttö. Kaikki muut pojat puhuu hänestä, mutta kukaan ei uskalla mennä tiedä lähestymään. Kaikki on nyt, en mä mene. Ja sitten ne pari, jotka yleensä mene, saavat semmoisia pakit, että nigga please, tiedäks? sä joudut editoimaan muuten. Katsotaan. Mä oon se tyyppi, joka ajattelee siinä, että hei, miksi mun pitää niin oikeasti niin paljon aikaa pistää siihen, että mä mietin, mitä tuon tytön kanssa voi sattua. Joku hän sanoo mulle ei, tai sanoo kyllä, mutta mä otan rohkeus, mä menen sanomaan moi. Jos hän sanoo, että okei, hyvä, jos hän sanoo ei, ainakaan mä en enää haaskaa mun aikaa miettimästä sitä prosessia. Se on totta. Eli mä oon se tyyppi, joka menee, ja mä kysyn, ja mä saan 6-10 kerrasta, nigga please do. Mutta siitä huolimatta, niin mä siirryn seuraavaan asiaan. Ja aina kun sä meet seuraavaan asiaan, sä opit siitä kanssa jotain, että mikä jotain ei toimi, mikä toimii ja niin edelleen. Joo, joten mä oon ollut se tyyppi, joka niin kokeilee. Ja sitten niin mä muistan, mulla sanottiin, että aikoinaan Turussa, että et sä voi saada kassatyöä. Se oli 2001 tai 2002 muistakseni. Ja mun piti näyttää muille niin kuin ulkomaalaiselle kaverille, että kyllä voi saada. Soitin sinne Turun Hennes ja Mauritsiin ja mä menin sinne. Ja mä usein, monta kertaa, kun sanoin, tuu uudestaan ja tuu uudestaan, mä menin jatkuvasti, kunnes, ja ainoa, se ei ollut se, että mä saan se työpaikkaa. Mun oli pakko näyttää mun kavereille se, että sä voit oikeasti jotain saada, jos sä niin kuin tarpeeksi yrität. Mä sain se kassatyö. Mä olin Turussa aikoinaan 2001 tai 2000. Ensimmäinen maahanmuuttajataustainen, siis mustaihoinen nuori mies, joka on kassalla myymässä, tiedäksä, vaatteita ynnä muuta. Mun oli pakko kaikissa muissa työssä, missä olen ollut, Ylellä, Ylekin, ei ollut helppo päästä. No ei varmasti. Sinnekin pitää tehdä hirveä kaiken näköistä niin vakuuttaa. Niin sun pitää kertoa mulle, miten mä pääsen yleensä. Mä kerron sulle. Ei tässä ohjelmassa. Siellä on se yksi ovi, met sitä kautta sisään. Joo, valitettavasti sellaista ovia ei ole olemassa. Mutta todellisuus on se kuitenkin, että mä en ole ikinä tykkännyt helpoista asioista. Mä oon aina halunnut, että kun joku sanoo mulle, että on vaikea, niin mun oli pakko sanoa, että ei ole. Jos sä tarpeeksi yrität ja sun on pakko mennä. And then mä luin tällaista kirjaa, jossa lukee, että if your dreams don't scare you, then they're not big enough. Tiedätkö mitä, mun pitää kirjoittaa toi ylös ja pistää ainakin seinään. Yeah. Koska monesti niin kun mä oon miettinyt just vloggaamista. Yeah. Ja sit kun sä menet ulos kameran kanssa, tiedätkö, sit jengi kattoo sua, tiedätkö. Ei silleen, että ei ketään kivitä mua tai heitä jollain tiivellä päähän. Yeah. Mut siinä, että sä ajat puhua ääneen jollakin kameralle. Ja. Se on niin oudon näköistä. Niin on. Sitten on se julkaiseminen ja nämä asiat on toinen asia. Tietysti sä editoit ja niin edelleen. Ja. Nämä tapahtuu kotona. Mutta se, että sä vaan puhut siinä niinku kovaa ääneen, silleen, että you don't care what people around you thinks or are doing, niin se pelottaa tietyllä tavalla. Mä en edes tiedä miksi, koska en mä ole uhassa tietyllä tapaa, mutta... Mutta se lähtee, mun mielestä se lähtee siitä, että kun sä katsot peilissä aamulla, mä kävin nyt, ennen kuin tämä ohjelma, mä kävin katsomassa peiliä, kysyin itseltäni siellä peilissä, että hei, who's are you ready? Sitten peili vastaa mulle, että joo, anna mennä, tiedäksä. Että semmoinen niin itsetunno pitää olla semmoinen, ei mitään itse rakas, että mä oon paras. Tai ego on vaan semmoinen terve. Mutta kuitenkin se, että semmoinen terveellisellä tavalla, että I accept myself, mä niin kuin näen itseni, että hei, mut tehtiin näin, mä oon tyytyväinen itseni. Ja kun sä oot itse tyytyväinen itsesi, niin on helppoa muutkin tyytyä sinuun. Jos sä itse koko ajan ajattelet, että mä en ole tarpeeksi hyvää, mä en ole sitä. Ihmiset osaavat aistia helposti sun feikkeyden ja kaikkia muuta. Yes. Mä lähden, mä hymyilen, jos ne ottaa vastaan jees, jos ne ei ota vastaan, ei mulla ole mitään menettävää. Se on sitä seuraava aaltoa. Kuinka vanha sä olit, kun sä tulit Suomeen? Mä tulin 15-vuotiaana. 15-vuotiaana? 94 huhtikuussa. 15 ja puoli. Mä olin sinua aikaisemmin Suomessa 92 syntynyt. Pari vuotta. No mut ihan sama kyllä, ihan silloin kyllä, osa. Kyllä. Muistatko sä vieläkin, niin kuin millaiset fiilikset sulla oli, kun sä tulit Suomeen? Joo. Ensinnäkin 48 tuntia ennen sen matkaa ja Suomen saapumiseen. Sehän oli ihan semmoista niin kuin hirvu pelkkoa, sekavaa, epävarmaa. Muutit sä vanhempien kanssa? En. Yksin. Mä lähdin tällaisen... niin sanotut, niitähän kutsutaan nyt salakuljettajiksi, mutta siellä päin, niin nehän on niinku tavallaan niinku sankareita, kun ne tollaisia riskiä ottaa ja auttaa ihmisiä pois sieltä. Ja tietysti silloin koin sen näin, mutta sitten myöhemmin aikuistuttua niin niinku tajusin sitä, että paljonko tälle tyypille maksettiin sitä, että mä pääsin
perheeni pääsi pelastamaan minua pois niin kuin keskeltä sodasta ja omaisuutta hänelle kyllä maksettiin. Ja laillisen reitin kautta olisin tullut alle $1,000. Sitten tämä maksoi mun perheelle niin kuin lähes 50,000 dollaria pelkästään sitä, että kaveri niin kuin sai mut tänne. Mutta nämä kaikki selvisi tietysti myöhemmin elämässä ja siinä piti seurata. Mutta sitten saapuin Suomeen ja mut vietiin vastaanottokotiin. Ja siellä vastaanottokodissa, kun menin, niin tämä vastaanottohenkilö antoi mulle 100 markkaa. Sä et välttämättä, en tiedä muistatko, että se on lapsi markkaa. 100 markkaa, se on noin 17 € arvosta rahaa. Nyt saman päivän rahaa euroon. Mutta sitten silloin sillä 100 markalla sai niin paljon aikoinaan. Joo, mä muistan, kun mä kävin Munkiniemessä olevan vastaanottokodissa, mut vietiin ja mulla oli nälkää ja Munkiniemen siellä lähellä oli R-kioski ja mä menin R-kioskiin. Ja mulla on toitottu koko ajan matkan aikana sen, että muista se, että suurimman osa ruoka siellä on possua. Ja kun muslimina mietin, että mä en voi syödä possua, niin mä oon hirveän valikoiva, että mä katson koko ajan, mitä mä syön. Sitten mä menen R-kioskiin, mä otan kolmioleipään, mä alan lukemaan, mitä siellä on. Ja missään ei lukenut, että siellä on niin pig tai possua. Ja siellä oli tonnikalaa. Niin, ei ollut. Okay. Mutta mä sain tonnikalaa ja kun mä otin sen tonnikalaa ja maistoin sen, mä muistan vielä tämän päivän, 25 vuotta myöhemmin. Mä muistan sen makuun. Ei ole traumaa. Okay. Semmoinen niin kuin freedom. Tiedätkö meininkin, että semmoisia oli freedom. Se on niin kuin jenkesnä vetää sen hampurilaisen freedom. Suomessa tonnikalaa kolmioleipää, jossa oli niin kuin majoneesti ja muut laitettu. Niin mä muistan sen makuun. Ja se oli semmoinen, että se oli ensimmäinen tunne, niin kuin tuhansissa muista hyvistä tunneista, mikä myöhemmin tulee mun elämässä. Ja silloin olin purkanut laukkuun, olin vastaanottokodissa, mut oli otettu vastaan Suomessa. Mulla annettiin se 100 markkaa ja mä kävin hakemassa jotain syötävää. I was free. Mä ostin jotain omalla rahalla. Omalla ja sait päättää. Mitä ja mä sain päättää itse. Kun sitä aikaisemmin oli semmoista, että koko aika joku päättää sun puolesta lapsena ja ennen muuta. Tiedät varmasti Bangladeshistakin varmasti mallista. Mut sit tuo tunne tietysti sitten se oli siellä ja otettiin vastaan ja sitten sieltä ajettiin autolla jonnekin Pernioon noin 160 kilometriä täältä Helsingistä ja sitten me asuttiin siellä ja otettiin vastaan ja ruokaa ja siinä meni 3 viikkoa ja mä olen elänyt semmoinen euforisessa tilanteessa, että kaikki on hyvin, kunnes sitten ensimmäinen kertaa tulee se vihainen 50 ukko, joka huutaa mulle pienenä lapsena, 16-15-vuotiaana lapsena. Mä en ymmärrä vielä, mistä kaikki huusi, mutta sitten, että go back to Afrikaa ja tämän tällaisia. Ja mä niin kuin, miksi siis? Mä nyt lapsi, sä oot aikuinen ihminen, sä oot vähintään 2-3 kertaa isompi kuin minä. Sä tiedät, että sä pystyt niin kuin vaikka rutistamaan elämää muuta pois, mutta silti sä käytänyt tällä tavalla. Ja silloin vasta eka kerta tajusin myös Suomessa sen, että ei täällä ole, miten kohan sanoisi, ei täällä ole niin vastaanottavainen. Eli mä oon elänyt sellaisessa niin kuin kuherruskuukaudessa 3 viikkoa, sitten yhtäkkiä realiteetti tuli vastaan. Ja silloin ensimmäinen kerta meni myös kyselemään ympärille, että miksi, why did this happen? Ja siellä sanottiin, että valitettavasti on sellaisia tyyppejä, jotka kokevat, että jotka ei pidä susta. Niin, jotka ei pidä susta. Niin. Mä ensin ajattelin, että ei ole kaikki valkoihoisia ihmisiä ovat niin ystävällisiä ynnä muuta. Mutta mun ensimmäinen vuoden Suomessa siellä vastaanottokodissa enemmän hyvää kuin pahaa, mutta tietysti mulla oli syyllinen siitä, koska mä olin perheen ainoa, joka oli pelastautunut, ja mä olin sitten myös perheen vanhin poikka. Et samaan aikana, kun itse nautin vapautta ja terveyttä ja koulutusta ja kaikkea sellaista niin kuin hyvää, mä olin koko ajan huolissaan perheestä, joka asui vielä Somaliassa ja oli sodassa. Ja semmoinen, että mä en ansaitse tätä. Niin, että mä en voinut nautia kunnolla sitä, mitä mulla oli, koska mä koko ajan niin kuin mun takaraivoisin, että you are the oldest of the family. Tuo on aika samanlainen fiilis, mitä monet niin kuin vastaanottokeskuksessa kokee, jos on yksin tullut. Tai, ja varsinkin, jos on pienempiä sisaruksia tai vanhempia. Joo. Mä muistan, että mulla annettiin vastaanottokodissa 250 markkaa tai 400 markkaa, jotain siltä väliltä rahaa meille annettiin. Ja mä ostin hyvää oloani maksamalla 2 viikon välein puolet sitä rahaa, mitä mä sain, lähettämällä sen pois Afrikkaan, lähettämällä vanhemmille tai äidille. Miten siihen aikaan lähetettiin ylipäätänsä? Vastaanottokodissahan on aikuisia ihmisiä ja nuoria ihmisiä. Nämä aikuisten puolella, nehän on vapaita. Ne voi tehdä ja mennä, mitä ne tekee, kun me taas on tämmöisiä niin kuin nuorisopaikassa. Nämä aikuisten ihmisten luona löytyy sitten nämä, jotka tuovat välillä, kun ne tekevät itse omaa ruokaa,
niin jotkut kauppiat, ulkomaalaiset kauppiat tuovat ruokaa ja semmoisia elintarvikkeita, mitä he tarvitsevat. Ja samalla näillä tyypeille voi antaa rahaa, että he voivat lähettää pois. Ja miten se luottamus sitten, se vaan piti luottaa? Se piti vaan luottaa. Ja se onnistui aina. Ei silleen, että mä mitenkään kyseenalaistan, siis mutta nykyään se joku sanoo silleen, veli, mä vien sun rahat, mä oon silleen, että okei, mä oon näkemässä noita rahoja. Mutta siinä on se ero. Siinä on se ero se, että kyllä ne perheet, niin kuin päivän, pari päivän sisällä, niin saivat ne rahaa. Et silloinhan oli tämä MSN. Nythän meillä on kaikki valmiit WhatsAppit ja muut. Messenger. Joo. Eli se oli Hotmail Messenger. Ja mullakin oli abdi-007@hotmail. Mä muistan vieläkin se. Mä en ole käyttänyt sitä, se on varmasti olemassakin, että mä en ole käyttänyt sitä yli 20 vuotta. Mutta sitten Messengerin kautta niin kun sain niin kun ottaa perheyhteyttä. Sitten meidän piti sopia perheen kanssa Afrikassa, että viikon päästä olen jossain, siskot lähti viestiä, että viikon päästä tuona ja tuona aikana istun kirjastosta tuolla ja olen silloin MSN kautta sun yhteydessä, niin be ready. Sitten mun piti kanssa varmistaa sen, että se nimenomaan viikon päästä tuossa ja tuossa mulla piti olla tietokoneessa, että mä voin olla perheen yhteydessä. Ja se oli semmoinen niin kuin synkronointi, se ei ole mikään sellaista enää, vaan WhatsAppiin, ja nyt saat niin paljon appsien kautta ihmiset yhteyttä, mutta silloin ei ollut. Mutta mulla oli syyllinen olo siitä, kun enkä voi nauttia sitä, mitä kaikkia mulla oli. Mutta sitten mä juttelin äidin kanssa ja äidillä oli semmoinen, että hänen haluaa, että mulla on siis syyllinen olo. Tai että yritti piilottaa kaikki, mitä siellä tapahtui. Mä sain tietää siskoilta, että siellä kuoli ammuttu. Okay. Mä sain siskolta tietää, tai nuoremmat siskot sain tietää, kuinka koulukavereita niin olivat niin kuin jollain tavalla. Joku pommi oli sinne, tai joku oli mennyt hulluksi, kun oli lähdin niin paljon ruumiita ja muuta. Sitten muistuttiin, että muistatko tyttö X, joka oli sun kanssa samalla luokalla, joo, se meneti jalkaa. Tai sitten sillä on, se on traumatisoitunut ja ynnä muuta. Niin se oli aika niin kuin, vaikka äiti yritti koko ajan sanoa mulle kaikki hyvin, mutta nuorempi sisko oli aina se, joka aina välittää mulle kaikki, mitä tapahtui. Mä tiesin tavallaan, ja sitten se syyllinen olo siitä, että kun mä tiedän, mitä kaikki tapahtuu, mä en voi tehdä mitään, ja äiti samalla yrittää niin kuin suojella mun tunteita. Niin, mä oon yksin täällä, eikä mulla on muita. Mm. Sitten koko ajan oli, sun pitää olla varovainen ja sun pitää kouluttautua ennen muuta. Mm. Koska se periaatteessa, että sä huolestut asiasta, niin jäi pysty tehdä siellä en, mitään, se turhauttaa sua enemmän niin nuorempana. Joo. Mutta kyllä mä muistan siellä vastaanottokodissa, missä me oltiin, tai missä ne nuoret muut miehet. Kyllä mä jatkuvasti oltiin lohduttamassa jonkun frendi, joka oli menettänyt jonkun äidinsä tai isänsä tai jonkun serkunsa. Ja melkein joka viikko meillä oli yksi tragedia jollekin tapahtunut. Joo. Et se oli osa elämää, mutta sitten se, mikä ei tappanut meitä, on vahvistanut ja tässä ollaan nyt. Tässä ollaan vahvempana. Siis. I hope so. Mun on vaikea samaistua, kun mä tunnen ihmisiä, jotka on kuollut, mutta mulla ei ole sellaista ollut niin kuin tosi deep connectionia sellaisen henkilön kanssa. Joo. Et se tuntuisi tarpeeksi pahalta tietyllä tapaa. Vaikka iso isä ja iso äiti niin kuin tunsin ne, mutta mä en kuitenkaan ollut niin kauan niiden kanssa, että tulisi niin paljon. Joskus jopa tuntuu niin kuin pahalta, että miksi mulla ei tarpeeksi paha fiilis tästä asiasta. Mutta sitten kun ei ole vaan niin kuin päässyt luomaan niin paljon yhteyttä, mitä mun serkku esimerkiksi Bangladesissa on niin kuin kasvanut isoäidin kanssa ja isoisän kanssa, niin sille se menetys on paljon isompi. Joskus joku sun sukulainen, jota et ole koskaan tavannut, ei herätä sinussa mitään tunteita, kun taas naapuri, joka on ärsyttänyt sinua, kun kuulet, että hänellä on tapahtunut jotain, se taas herättää sinua tunteita. Ja somalialaisilla on tämmöinen sanonta, joka kuuluu siis suomennettuna, että kuolema kuuluu tuntemattomille ja paimentolaisille. Paimentolaisille, koska paimentolaisille siinä mielessä, että ne on niin, niin kaukana olevia ihmisiä maalla, he ovat eläinten kanssa, sä et tunne niitä, vaikka niille sattuisi jotain, se ei herätä sinussa mitään tunteita, ja myös taas tuntemattomia ihmisiä taas niin kuin, I don't know them, että se ei herätä minussa minkälaista tunteita. Mutta jos sä tutustut jonkun ihminen vaikka päiväksi tai vaikka pareksi tunniksi, vaikka se ärsyttäisi sinua ja se tekisi sulle vaikka pahasti, niin se herättää sinussa, ei aina sympatiaa, välillä jopa raivoa, joskus jopa helpotus, joskus jopa, mutta se herättää kuitenkin tunteita sinussa. Eli se henkilö on ärsyttänyt tai tehnyt sulle pahaa, sit sä kuulet, että silloin tapahtunut jotain, niin sun elimistössä tapahtui jotain. Eli sä mietit henkinen puolesi ja ajattelee, että hyvä, että siellä tapahtui näin. Tai oi vitsit, miksi, tai suru, tai sitten
mikä ylpeä, mitä se, tahansa se niinku tietyllä tavalla sun emotiot reaktoi niinku tän henkilön emotion kanssa. Kyllä. Kanssa käy. Mut sitten tuntematon ihminen taas ei herätä sinua minkäänlaisia. Nyt kun sä kuulet, että syrjässä on joku kuollut, ai vitsi, näin on tapahtunut. Mutta se on semmoinen se humaani tunne, se ihan semmoinen yleinen tunne, että vitsi, näin pitäisi olla. Mutta se tulee tuu mitään niinku henkilökohtainen sitä ihmistä kohta, koska se tunne sen tyypin, jolla on just tapahtunut jotain, se herätä sinua niinku minkäänlaista. Ja sitten toiselle henkilölle niin kuin se on se koko maailma, jonkun äiti tai lapsi kuollut. Niin. Niin kuin se on niin paljon isompi, että me ollaan sille, 15 kuoli siellä. Joo. No toi on ikävää. Siis joskus jopa elokuvahahmoja herättää sinussa tunteita, kun sä kuulet, että ne on kuolleet. Tai niillä on tapahtunut. Tai musiikki. Tai sarjassa tai jotain. Tai viidessä, nimenomaan. Että sä oot seuraavista henkilöistä, kuulee yhtäkkiä, että se kuoli. Koska nyt välillähän mä luen erilaisia lehtiä, joissa lukee, että X-näyttelijä tai X-viihdemaailman ihminen on kuollut. Mm. Se, että ai vitsit sen, että mä tykkäsin tosta, mä tykkäsin siitä leffasta tai siitä musiikista. Tai siitä, Michael Jackson, kun kuoli, se oli iso juttu. Se oli. Se oli, siis se herätti meissä kaikessa jonkinlaista tunteita. Mä muistan, me ollaan kaikki yritetty sitä moonwalkia. Kaikki on yrittänyt ja kaikki on feilannut. Suurin osa on feilannut. Joo, mutta me ollaan eletty näiden tunteiden mukana ja se on osa sitä elämää ja what doesn't kill you makes you stronger. Sillä mentaliteetillä ollaan liikenteessä, mutta olen edelleen sitä mieltä sen, että et meille tapahtuu just kuten meille kuuluu tapahtua. If you do good around, good will be following you. And if you do bad, bad will be following you. Eli yksinkertaisesti sitä, että niin, tai siis teet. Mun mielestä silleen, että se on mihin sä keskityt. Yeah. Koska jos niin kuin taas se, että miten sä näet asiat ja mihin sä keskityt. Että jos sä keskityt vaan siihen huonoon ja negatiiviseen asiaan, mitä tapahtuu, niin sit sä vaan näet ne. Pelkästään negatiivisuutta. Joo, mulla itselleni on nimenomaan semmoinen, että mä tällainen huumoritajuinen kaveri, mä haluan löytää ihmisistä se huumori. Mä haluan nauraa heidän kanssa, mä haluan itkeä heidän kanssa, mä haluan surea heidän kanssa. Sitten mä haluan kokea myös onnistumisen heidän kanssa. Jokainen ihminen mun elämässä on mulle sellainen, että se apua täytyy olla semmoinen, vuorovaikutusta pitää olla niin, että se on niin kuin molemminpäinen. Mä en voi olla se tyyppi, joka vaan saa sulta. Mutta tulee syyllinen olo, jos mä nyt huomaan se, että hei, mä oon saanut Muttakilta tuo ja tuo ja tuo. Mä rupean miettimään, että mitä mä oon antanut takaisin Muttakille. Sitten mun tulee semmoinen syyllinen olo, mä en uskalla enää kysyä apua. Se jää siihen. Ennen kuin sä pyydät multa jotain, sitten mä suutun, jos sä pyydät multa jotain. Mä suutun siitä, että miksi tämä tyyppi, onko sillä ylpeys? Kokeekohan sen, että Husu on pystynyt pyytämään multa apua, mutta se ei pyydä. Musta on ihanaa välillä, kun esimerkiksi nytkin nyt vaalien alla mä soitin yhdelle niin kuin naiselle henkilölle. Se oli niin yllättynyt ja se oli niin positiivisella tavalla yllättynyt se, että mä rohkenin soittamaan hänelle ja pyytämään apua. Hän tuli mun juhliin, hän antoi mulle niin kuin jopa vaalitukea niin kuin tilille. Hän oli, vitsit, siis tiedätkö sinä, kuinka ylpeä olen siitä, että sä soitit mulle. Sitten mä sanoin, että toivottavasti säkin sit osaat soittaa mulle takaisin, koska muuten mulla menee semmoinen, niin kuin, että mä en halua olla sun kanssa tekemisissä pitkään. Että sunkin täytyy osata niin kuin pyytää multakin apua. Joten, mulla on silleen niin kuin vähän samanlainen motto, että mä koen, että ihmisen arvo nousee sen mukaan, että mitä hyödyllisempi sä oot toisille ihmisille sun ympärillä. Että jos sä oot niin kuin, että aina antaa, oot se, joka antaa mieluummin kuin ottaa. Ja. Silloin ihmiset tulee sun luo. Ja silloin niin kuin ihmiset huomaa. Ja sitten aina tietenkin jotkut vihaa, kaikki ei voi tykkää susta ja niin edelleen. Se on itsestään selvää. Mutta joskus, tiedätkö niitä hetkiä, että sä et dikkaa jostain tyypistä, mutta silti sä joudut niin kuin ottaa sen apuun. Ja se tarkoittaa, you made it, tiedätkö, että sä oot niin hyvä, sä oot tehnyt jotain niin merkityksellistä, että jopa ne, jotka vihaa sua, nekin joutuu ottaa sut sitä, tiedätkö. Joo, mutta sitten täytyy muistaa se myös, että meillä on myös niin paljon hyväksikäyttäjätyyppiä, jotka osaavat käyttää hyväksi. On. Ja yksi niin kuin mun heikoin asia minusta, mun täytyy todeta, on se, että mä en osaa sanoa, kuka on mulle ystävä ja kuka on mulle vihollinen. Mä näen kaikissa ihmisissä pelkästään positiivisuutta. Mä voin nauraa sun kanssa ja mulla ei ole mitään hajua, mitä sä haluat sisälläsi. Tai mitä sä voit. Ja mä en osaa edes niin kuin arvata siihen. Ja aika usein olen niin kuin, I've been burned by people I thought were very close. Ihmiset, jotka on luullut koko ajan, että hei, I've been helping you, I've been doing this for you, all of, we have been together, we have been friends, all of this. Sitten yhtäkkiä sä kuuletkin joltain muualta, että se henkilö teki näin. Sitten kun sä vielä, niin kuin, mulle ei riitä ikinä se, että joku sanoo mulle, että
että muutakin teki sulle näin. Mä soitan sulle, tai mä tuun käymään. Kysyn, että hei. Vitsi, nyt sä tiedät, missä mä asun. Mä lähden tuomitsemaan sun toisen ihmisen sanoilla, niin mä haluan kuulla sulta. Ole nyt tarpeeksi mies, rehellinen. Sano mulle suoraan päin kasvua. Onko tää totta vai ei? Ja sit sen jälkeen mä itse päätän, haluanko mä olla sun kanssa enää tekemisissä vai ei. Ja sit tää on tapahtunut niin monta kertaa. Mun oma puolisoni, lasteni äiti, sanoi jatkuvasti se, että sä et tunne sun vihollisia. Se on sun ongelma. Ja sit mä oon niinku... Naiset tuntee kaikki viholliset. Naiset puolesta. Tietää, yleisesti naiset tietää, ketä on sun vihollinen really ja ketä ei so. Ole sun. Joo, I really hope so. Mutta ne on niin fiksu tyyppiä siellä kotona, että mä joskus huomannut, että mä meinaan tehdä jotain virhettä. Sitten mä kysyn hänelle, mitä mieltä sä oot. Sitten sanoo, että hei, mietipä se asia tästä näkökulmasta. Sitten mä oon niin onko ei vitsit, mä en miettinyt tota. Kiitos siitä. Mitä me opittiin? Kuuntele enemmän sun vaimoa. joo. Mutta hei, mun oma tätä läheinen naishenkilö joskus sanoi mulle näin, että hei nuori mies, kun sä menet naimisiin, sulla on kaksi vaihtoehtoa naisten kanssa, niin kuin mitään. Että joko sä oot onnellinen tai sä oot oikeassa. Eli ne on ne kahta vaihtoehtoa, mitä sulla on. Kumpaa sä haluat? Haluatko sä olla onnellinen? Jos sä haluat olla onnellinen, kyllä se vaimo saa sut onnellisen, mutta hän on aina kaikissa asioissa oikeassa. Ja jos sä haluat olla oikeassa, niin sitä et voi yksinkertaisesti olla onnellinen. Niin mä itse valitsin tietysti se onnellisuus, mikä tarkoittaa se, että aika usein, joskus kun olenkin oikeassa, niin vaimo on kuitenkin oikeassa. Tai niin se menee. Niin se menee yksinkertaisesti. Mutta joo, että on ollut paljon asioita elämän varrella, mitkä on tavallaan vasta kun on itse saanut perheen ja saanut lapsia, niin alkaa tajumaan sen, että hei, että life isn't the way everyone says it is. Ja se on meille jokaiselle eri. Sä voit lukea vaikka 1000 eri kirjoja, mutta sun kokemus tulee olemaan vain ainoastaan sun kokemus. Sä et tuu löytämään sellaista pariskuntaa tai perhettä, jos sä voit oikeasti elää joku kirjan mukaan. Joku menun mukaan. Vähän niin kuin joskus, en mä tiedä, 70-60-luvulla. This is how you should treat your family. Tiedätkö, this is how you go to this. Tiedätkö, niin kuin näitä tiedät, mitä asiat pitäisi tehdä. Mutta toisaalta esimerkiksi suomalaisessa yhteiskunnassa kyllä kaivataan sellaisia ohjauksia, sillä joka toinen avioliitto... Joo, tai enemmänkin, siis ei pelkästään se, myös se, että niin kuin jengi voisi käydä suihkussa ja oppia niin kuin perusasioita. Koska on jotain ihmisiä, jotka stinks, my friend. Miten toi... sun uravalinnat, miten koulun käytiin. Millainen sä olet koulun kävijänä? Olitko se hyvä koulussa? Mä en ollut hirveän hyvä. Jaa. En sen takia, että mä en opiskellut, vaan sen takia, että ollaan riehuittia. Että sä sitten myöhemmin jotenkin kasvoi fiksummassa. Mä tiedän, että se on vaikea uskoa musta, että mä riehun. Mä voin uskoa siihen, koska kun sä olet näin rauhallinen. Yleensä kun ihminen on nuoruudessa niin kuin riahunut, niin silloin se aikuisena vähän rauhoittuu. Ja sitten se välillä menee toisinpäin. Se oli hyvä, tietysti, kun ne kirjoitti silleen, muttakin oli tänään hyvin levoton. Sitten mun vanhemmat luki silleen, että mitä toi levoton tarkoittaa. Niin tarkoittaa. En tiennyt, mitä levoton tarkoittaa. Sitten mä selitin, että se tarkoittaa, että mun pitää lepää enemmän. Niin kuin ne, joo. Säkin on käyttänyt hyväksi siitä, onneksi, kun vanhemmat eivät ymmärtäneet sitä. Mä olisin hyvä, että ne kirjoittiin levoton, koska niillä ei ollut mitään hajua, mitä se levottomuus tarkoittaa. mä oon niitä ihmisiä, jotka uskoo sen, että tottelemattomuus ei välttämättä aina ole paha. Mutta sitten täytyy selittää. Esimerkiksi mulla on 4 lasta, niin mä aina kysyn heiltä, että kyllä mulle voitte sanoa ei, jos mä käsken tai sanon jotain. Mutta sitten teillä täytyy olla parempaa niin kuin selitystä kuin mulle. Tai sitten keinoa saada ne asiat aikaiseksi. Mä niin kuin haastan heidät haastamaan minua vanhempana, koska mä oon niin kuin nuorena, mut on melkein kaikki pakotettu. Siis ruoan, syömiset, kouluun, suihkuun, koranikouluun, kaikki. Se ei ollut koskaan semmoinen, että mä itse sain valita, että mä haluan nyt mennä kouluun tai mä haluan mennä sitä. Mutta siis toisaalta... Joo, siis ja sitten nimenomaan Afrikassa vielä se, että se on niin kuin selkää. Sä saat selkää, jos et tee koraniopettajan tai selkää kouluopettajan tai selkää vanhemmat antavat selkää, aikuiset, naapuriporukat. Selkä kasvaa vaan. Niin, koko aikaa. Niin, ja sitten kun on itse kasvanut sellaisessa ympäristössä, sitten tulee Suomeen, jossa yhtäkkiä opettajat haluavat kuulla, että minkä takia olet eri mieltä ja mitä ajattelet asioista ja muuta, niin yhtäkkiä se avasi mun silmät, että mä sanon opettajalle ei. Mutta sitten silloin, kun se annetaan sulle, niin kuin eilen ei ollut, sitten tänään sulle annetaan, eikä ollut mitään transitioaikaa, että sulle on opetettu, miksi et saa sanoa, niin joskus se voi mennä yli, niin sä käytäydyt huonosti. Mä muistan, kun olin 15-vuotiaana, kävin koulussa 8-luokalla Turussa, niin ne pojat, jotka käytäytyvät kaikkein eniten huonosti
räkivät kadulla ja koulussa ja näyttivät keskisormia, olivat opettajille tylyä ja ynnä muuta ja saivat niin kuin huonoja numeroita. Mm. Heillä oli parhaat tyttökaverit koulussa. Heillä oli niin kuin pahat pojat ja kaikki tytöt tavallaan muka tykkäsi heistä. Ne tykkää vaan sen 3 vuoden sitten. Niin, tietysti myöhemmin joo, mutta silloin sun elämä 15-vuotiaana just sinä hetkenä. Mm. Ja sitten itse niin kuin mietin sen, että ai vitsi, mä oon niin kuin hyvä matiikassa ja englannissa ja muutamassa muussa. Ja mä saan hyviä numeroita, mutta sitten näillä mä en saa, niinku, koska mä oon niinku, tavallaan nörtti. Mm. Ja ne tytöt on niin kuin, tiedätkö sä, että tulla 9 ja 10. Niin mä rupesin itse saamaan huonoja numeroita koulussa, jossa mäkin niinku, saisin, niinku, tiedätkö sä... Street cred. Street credit, tiedätkö sä. Joo, street credit. Joo, ja sitten mäkin niinku, sain elää. Mutta onneksi oli lyhyt aikaa, kun mä ajattelin näin. Mutta sitten siis sun kysymykseen, niin mä kävin täällä 8 ja 9 Suomessa. Ja sitten sen jälkeen kävin ammattikoulussa, eli rakennusalalla, opiskelin rakennusapumieheksi. Tarkoituksena oli silloin opiskella vielä rakennusinsinööriksi, mutta sitten valmistuttuani niin menin muistaakseni turkulainen rakennusfirmaan töihin, joka oli rakentamassa taloja. Mulla oli ihan hyvä työpaikka, raha oli hyvä ynnä muuta, mutta sitten se astma, mä meinasin tulla astmaatikoksi, koska se pöly siellä rakennusalalla, niin mä en pystynyt nukkua öisin ollenkaan. Joo. Se muuttui vaan pahemmaksi. Mä olin koko ajan sairaalassa käymässä. Sitten lääkärit sanoi mulle suoraan sen, että jos jatkat tällä alalla, niin se muuttuu taas maasikoksi. Ja sitten sulle voi mennä terveysväylä huonommaksi. Mä lopetin sen. Sitten mä menin Mitä sä mietit silloin, kun sä lopetit sen? Niin kun... Mä olin nuori. Niin, sä olit nuori kuitenkin. Se oli ainoa työ, mihin sä olit kouluttautunut. Jaa. Se oli sun maailma tietyllä tapaa. Jaa. Sitten kun sulle sanotaan, että sä et voi tehdä tätä. Ja niin sä oot kouluttautunut just. Joo, mutta sitten silloin se ei niin ollut moksiskaan, koska ensinnäkin se ei ollut se, mitä mä halusin. Okay. Mä vaan päädyin rakennusalalle. Ei ollut niin hirveä valinta. Se oli, sun piti valita niin peruskoulun jälkeen jotain koulua, ja se oli se ainoa koulu, mitä silloin niin avautui mulle. Ja mä ajattelin, että mä en jaksa olla koulu, niin ilman koulua, mun on pakko jotain tehdä. Niin mä kävin silloin rakennusammatti oli silloin 2 vuotta. Se oli, kuten nyt myöhemmin tehtiin 3 vuodeksi. Se ammatti oli 2-8 vuodeksi, niin mä opiskelin sitä. Ja sitten sen jälkeen tuli vuosi, pari, melkein ei mitään. Sitten aloitin taas amikseen ja seuraava amis oli sitten Kemin ja Prosessin alaa. Ja kun mä opiskelin siellä, niin Nantalin Fortumissa oli se viimeinen 5 kuukautta, meidän piti tehdä se opinnäytötyö tai harjoittelujakso. Siellä piti tehdä ja kun me oltiin siellä, niin tämä yksi ohjaaja, joka siellä oli ollut aika paljon arabimaissa tehnyt se öljybisnestä. Että kaveri palasi ja sitten se oli mun kanssa samassa, oli ohjaamassa. Mä sanoin, että hei, sä olet muslimi. Että joo, hei, sun pitää saada Suomen kansalaisuutta, opiskella vielä ammattikorkeakoulussa, vaikka se insinööriksi tällä alalle, ja sitten sun pitää mennä näihin arabimaihin, että sä varmasti saat niin hyvää. Se oli niin kuin avannut mulle uuden, että ai vitsit, näin voi tapahtua. Tälleen susta tulee miljoonaa. Joo. Ja kun se 23-vuotiaana mietin sen, että mä teen just näin, tämä on hyvä suunnitelma, mä otan sen. Otin sen koppiin. Mä opiskelin sen, mä sain sen loppuun. Sitten mä sain tietää, että Porvossa oli semmoinen ammattikorkeakoulu, johon voi mennä opiskelemaan tälle alalle. Ja mä hain 3 vuotta peräkkäin, 2001, 2002, 2003 muistakseni. Tai kaksi, mä muistan 2 tai 3 hain. Ja pari kertaa tuli, että olet niin kuin varasijalla. Ja sitten 2004 sit tuli semmoinen, että ai vitsi, tästä ei ole tulossa mitään, en mä jaksa odottaa enää. Ja yhtäkkiä mä löysin itseni järjestömaailmassa. Mä olin yhtäkkiä... Mä oon aikaisemmin toiminut eri ihmisille tulkeina ja apuna ja oven avaajana. Mä oon by the way tehnyt niin kuin kaikkien maailman erilaisia niin kuin siivoushommia, mikä löytyy siellä. Oon siivonut oksennuksia, siivonut vessoja, siivonut. Ja vain ainoastaan se, kun mä en halunnut olla työttömänä. Ja se, että mulla oli semmoinen häpeä, että mä joudun koko ajan kirjailemaan, tiedäksä, kun mulle opetettiin ihan lapsuudesta lähtien, että sun täytyy omaa elantoa. Elantua tehdä. Mulla on sama juttu, että mä en tykkää olla yhtään työtä. Joo, niin kuin, mä en pystynyt olla. Mä vaikka teen ihan mitä vaan. Tiedät. Joo, sama täällä. Mä oon ollut... Se on jotenkin semmoinen, ei tää tarvi olla mitenkään kaikille semmoinen maskuliinisen juttu, mutta se on mulle henkilökohtaisesti, että jos sä oot mies, niin sä oot teissä. Niin mielestäni joo, mä mietin... Sä otat vastuut omasta tekemisistä. Joo. En mä mietin olevan niin mies vai nais kysymys, vaan mä enemmän mietin sitä, että Et kun mä olin kokenut jonkun verran vihamielisyyttä myös silloin Suomessa ja jatkuvasti kuulin sanaa veron, se käytät meidän veroa jatkuvasti, niin se aiheutti niin paha mieli joka kerta, kun mä kuulin tuolla sanaa. Ja se mun oli varma se, että hei, mäkin maksan veroa. Ne ei ollut isoja, mutta mäkin olin jollain tavalla osallistunut. Ja se oli mulle niinku semmoinen niinku piikki takaisin näille, että ei mä töissä kanssa, oon hiljaa siinä, tiedäksä. Ja sitten siinä kaiken erilaisia työtä tuli tehtyä ja sitten
kansalaisjärjestön keskuudessa rupesin hommia tekemään ja huomasin, kuinka niin kuin minun mielipideet yhtäkkiä siellä täällä päätyi lainattavaksi. Että joku politiikko lainaa jotain, mitä olen sanonut, tai sitten joku kansalaisjärjestön ihminen lainaa, mitä olen sanonut. Sitten minä olen, anteeksi, siis meneekö se näin? Siis minä, mustaihoinen kaveri, pakolaisena tulleena tässä maassa. Mm. Mun mielipide on niin tärkeä, että te voitte niinku käyttää teidän tilaisuuksiin ja muuta. Coding husu. Sitten mä oon niinku, oo. Se oli tavallaan niinku, tervetuloa, että sullakin on mielipide, tule kertomaan. Ja tää niinku, se räjäyti mun ajatus. Semmosen. Niin, mä ajattelin, että ette voi olla tosissaan. Sitten mä niin samaan ajattelin, just if you will know how much ideas I have. Tiedäänkö semmonen, että mulla on vaikka kuinka paljon asioita. Ja sitten mä huomasin, koko niin 1994-2004 10 vuoden aikana mä oon seurannut vierestä, kun on tehty päätöksiä, mitkä tavallaan koskettaa mun elämää. Ja muista, kun mä sanoin sulle aikaisemmin, mä inhosin sitä, kun mut pakotettiin kaikkeen. Mm. Nyt tää oli erilainen pakottamista, koska nyt mun puolestani päätettiin asioita. Mm. Ja lapsuutena mua pakotettiin asioihin tekemään. Mm. Ja sitten niillä oli vähän klikki, nämä kahta asiaa ne klikkasivat. Mä oon niin kuin, ei, tämähän on vaan eri muoto. Sitä samaa, mitä mä lapsuutena kokenut. Mm. Ja nyt mä haluan sanoa ääneen, mitä mieltä mä oon. Mä haluan päättää itse, miten ne asiat menee. Ja jos sulla on parempi argumentti kuin mulla, niin kyllä mä voin noudattaa sun. Ja jos mulla on parempi, niin silloin mennään mun mukaan. Mm. Ja tästä huomasin sen, että mun pitää olla oman elämäni herra. Mm. Mä oon tässä vaiheessa 25-24-vuotias. Tosi mielenkiintoista. Ja häiritsee mua paljon. Ja mua häiritsi niin paljon se, että mä vasta silloin 24-vuotiaana, 23-vuotiaana vasta tajusin tätä asiaa. Miksi mä en tajunnut se 15-16-vuotiaana? Mikä on tapahtunut? En mä tiedä, koska mä näen silleen, että kuitenkin erilaiset kokemukset, se, että sä pääset seuraamaan ihmisiä tai muita politiikkoja, sä opit varmasti niitäkin monia asioita, tietysti vaan seuraamalla niitä. Ja sit niin kun mulla on silleen, että mun isä on niin kuin imami niin sit, ja puhuu paljon niin kuin ihmisten edessä ja niin edelleen. Mm. Public speaking, mitä se sanotaan suomeksi? Ja siis... mitä... Julkiset puheet. Ne puheet. Joo. Mulla on silleen, että mä osaan jotkut sanat englanniksi. Sulla on sama juttu, että englanniksi ne tulee jotenkin paljon fiksummin. Joo, kuulostaa. Mutta anyway. Sitten mä aina seurasin, mitä mun isä tekee. Sitten mä oon silleen, että okei, tämän asian voisi selittää näin paremmin. Mä ymmärsin mun isää tosi hyvin, että okei, mitä se yrittää sanoa tossa. Mutta sitten mä sanon aina mun isälle, että hei, jos sä sanot tämän tällä tavalla, ehkä ihmiset ymmärtää paremmin. Ja älä pidä puheet liian pitkiä, koska... Mikä se pointti on siinä, jos ihmiset ei edes kuuntele sitä kokonaan, mutta jos pidät sen lyhyempänä, sitten ihmiset kuuntelee sen ja niin edelleen. Tällaisia tekniikoita niin kuin mä seurasin tosi paljon mun isää, mitä se tekee. Niin varmasti sulla on samanlainen juttu, että sä seurasit politiikkoja tai siis olit erilaisia ihmisiä. Joo, mä kattelin heitä, kun ne puhuivat. Niin ja ne vaikuttaa meihin. Joo, että tuossa olisi voinut olla vähän lyhyempi, tässä olisi voinut vähän korostaa tämän asian, sitä ja tätä. Sitten mä huomasin itse se, että mä oon seurannut niin paljon puhujia ympäri maailmaa. Esimerkiksi Martin Luther King on semmoinen aika hyvä puhuja. Hän käytti niin kuin todella vahvoja sanoja, mihin oli pakko, sun on pakko googlaa, tai saman tiedon mennä Wikipedian, mitä niin kuin Boyens tarkoittaa, kun hän omassa puheenvuorossa ennen muista tällaisia sanoja. Ja mulla on hirmu tärkeä se, että mä ymmärrän joka sanaa, mitä käytän siellä puheessa. Jos mä niin kuin oikeasti seuraan jonkun ihmisen, ja sitten niin aina sit heidän faktoja, mä lähdin myös tutkimaan, mä pysäytän videon, mitä mä oon kuuntelemassa, kun hän sanoi, että 1700 tällä tapahtui. Mm. Niin mä menen suoraan Googleen, mä kirjoitan 1700 ja se asia, ja mä katson, että puhukohan totta. Ja jos se niin kuin on faktaa, mistä hän puhuu, niin mä voin jatkaa kuuntelemasta sen tyyppiin. Mutta jos se niin kuin yhtään tulee semmoisia, että heitele vaan, mitä vaan, noin vaan mikä ei pidä paikansa, niin... Mä niin kuin yleensä, Donald Trump. Niin mä vaihdan kanavaan, ja mä en seuraa sen tyyppiin enää. Ja mun on pakko sanoa myös sen, että... Et mä oon saanut paljon poliitikoja, ja mä oon itsekin poliitikko Suomessa, niin todella paljon ihmisiä, jotka oli aina, kun TV:ssä katsoin, heidät näyttivät niin fiksulta ja niin miten karismaattisilta. Karismaattisilta, että he eivät mene rikki, tai he näyttävät niin vahvalta. Sitten yhtäkkiä sä istut heidän kanssa samoissa niin kuin paikoissa, pöydissä ja muuten. Sä näet myös, että he ovat ihan tavallisia ihmisiä. Heilläkin on heikkoja päivää. Joskus hekin epäilevät itseään, joskus ne kysyvät, miten se mun puhe meni, vaikka se meni täydellisesti jonain muuta. Mm. Niin, et me ollaan kaikki vain ihmisiä, että tällaista, niin kuin, että kukaan ei ole täydellinen. Mm. Mä niin kuin päätin sen, että mikäli mä lähden tälle tielle mukaan, niin mä olen ensin itselleni rehellinen ja toiseksi se, että vaikka olisin väärässä, mä myönnän, että mä olin väärässä. Mm. Tuo on mun mielestä semmoinen, mitä hirveän moni ei osaa tehdä. Niin. Mulla on samanlainen niin kuin moraali kanssa, että okei, jos mä oon väärässä, niin kuin,
Hands up, mä määräs, you know, joo. You got me. Yeah. Let's, yeah. Let's move on, tiedätkö? Koska, mitä järkeä se, eipäs juupas, tiedätkö? Mutta toihan on just se, minkä takia se sana, mitä mä inhoan, kun puhutaan politiikasta, on se, että poliitikot on kierroja tai valehtelijoita tai jonna muuta. No onhan se vähän niin. On se vähän niin, kyllä. Ja, mutta mä niin haluan kysyä, että kuka on päättänyt, että se on pakko olla noin? Että okei, joku on valmasti valahdilla, joku on varmasti. Onko meidän pakko ylläpitää sen kulttuuri kuitenkin tuolla tavalla? Ja sen takia mä niin haluaisin niin kuin sisältä päin tavallaan olla eri mieltä heidän. Mutta toikin on silleen vähän tosi niin kuin yksilitteistä sanottu, että poliitikot on kierroja ja valehtelee. Se riippuu, että kun ei poliitikot edes pysty, ne pystyy vaikuttamaan asioihin, mutta sitten on joitain asioita, jotka on isompia kuin he. Kyllä. EU-politiikka tai maailmanpolitiikka on isompi kuin vain yksi politiikka tai Suomessa. Tai, siis jotkut asiat on niin isoja, että ne ei pysty tehdä mitään. Sä oot puolueessa ja sä oot jotain mieltä ja sitten kaikki muut on eri mieltä ja sitten sä joudut mennä sun puolueen mukaan. Meet sä sen puolueen mukaan, vai et sä sitä vastaan? Niin paljon asioita. Niin kuin, et, ja sitten minä kansalaisena on silleen, te valehtelitte. Okay? Et, jossain määrin se on oikein, mutta sitten joskus pitää ymmärtää myös, että asiat ei ole niin simppeleitä, miltä ne vaikuttavat. Mun mielestäni paras ja ehkä ärsyttävin, minua samaan aikana se oli paras, mutta samalla se ärsytti minua, palautti, mikä mä oon saanut kansalaisilta, on se, että sä oot liian rehellinen ollaksesi politiikko. Mä oon niin kuin ihana haakeli. Miksi sä noin sanoit? Kiitos. Mitä? Niin, mitä? Tiedätkö sä, että okei, mä oon rehellinen, okei, ei hyvä, että mä oon rehellinen. Mutta sitten ollaksesi poliitikko, siis enkö kelpaa sulle poliitikko, tiedäksä, että mä suutun siinä, että eikö mä kelpaa sulle poliitikko, jos mä oon rehellinen. Mm. Eli pitääkö mun olla kierro, jotta, ja sitten se oli vielä se, että kun se sanoi sitä, niin tavallaan semmoinen, että sä et tule pärjäämään politiikassa, siis rivien välissä, tuli semmoinen olo, että sä oot liian kilti ja liian rehellinen. Sitten mä mietin sen, että ne suurimmat poliitikot, ketkä ovat maailmassa tehneet muutoksia, ne on olleet rehellisiä. Mm. Ja samaan aikaan ne on johtaneet yhteiskuntaa. Mm. Ne on olleet itselleen ja muille rehellisiä. Ei niiden tarvinnut valehdella. Ja silti he tekevät vaikutuksen ja heidät muistetaan tänään. Mm. Kun taas näitä valehtelijoita ja sodan ja kaikkia muuta ongelmia niin kuin aiheuttaneita, heidät niin kuin kirotaan, kun heidän nimeä jopa niin kuin mainitaan. Ne muistetaan eri tavalla. Niin, ne muistetaan eri tavalla. Mm. Heidät yhdistetään jatkuvasti niin kaikkien pahaan. Ja mä oon itse sanonut sen, että sitten kun en ole enää olemassa, niin kyllä mä haluaisin olla niin kuin niiden rehellisten ihmisten joukossa. Että ihmiset muistaisi minua. Tiedätkö sä? Että en mä mikään täydellinen ole. Kyllä mäkin mokaan ja teen virheitä ja olen sitä, siinä ja täällä huonoa ja ynnä muuta. Mutta sitten me kaikki olemme. Ei kukaan ole täydellinen. Mutta kuitenkin me kaikki pyrimme olemaan niin kuin täydellisiä. Mutta sitten politiikka tavallaan, mä vaan löysin itseäni politiikan sisällä. Mä en tiedä vielä olevani edes politiikko tai politiikassa tai tekemässä poliittisia päätöksiä ennen kuin mä tajusin, että hei, joku sanoo ja ne lainaa ja ne sanoo, että kun sulta tuli tällaista viestiä, me käytämme sen tähän ja tähän, niin silloin mä huomasin, että ai vitsi, tähän on se politiikka, niin okei, no sit mä oon sit kansapolitiikko. Että siitä se tavallaan lähti. Mulla on sanottu kans, että ryhdyt sä politiikkaan tai miksi sä et ryhdy politiikkaan. Sitten mä oon ollut sitä mieltä, että mä oon silleen, mä en jaksa edustaa ketään, tiedätkö? Mä oon ollut niin kuin sellaisessa tilanteessa, että mä oon joutunut edustamaan tosi paljon. Ja kyllä mä välillä edustan niin kuin muslimeita ja toisen sukupolven maahanmuuttajia tai tällaiset, jotka on kasvanut Suomessa ja niin edelleen. Mutta sitten niin kuin varsinkin, niin kuin, sit kun tulee niin kuin muslimien edustukseen, niin meitäkin on niin paljon erilaisia, kaikilla erilaisia mielipiteitä ja näkemyksiä. Ei mulla silleen mitään vastaa niitä, että ajattelee mitä sä ajattelet. Jotkut uskoo joulupukkiin, mitä mä voin silleen, mitä. Niin sit mä oon vaan silleen, että en mä halua edustaa muita ihmisiä. Mä haluan niin kuin olla kiva, mukava ja mun mielestä se on semmoinen asia, mitä jokaisen ihmisen pitäisi olla. Rehellinen, tiedätkö, pystyy niin kuin nauraa itselleen, pystyy niin kuin myöntämään omat virheet ja niin edelleen. Ja yrittää tehdä asiat mahdollisimman hyvin ja ottaa muut huomioon. Mutta sitten en mä tiedä, en mä silti koe, että se... Tekeekö se musta politiikon? En mä tiedä. Ja ensinnäkin me kaikki olemme poliitikkoja, tai me kaikki edustamme jotain, jokainen ihminen, jos ei mitään muuta, oma itseään.
ja aikuisena ihmisenä vielä, kun menet äänestämään ja äänestät, vaikka olisi äänestänyt tyhjää, sillä on vaikutusta. Niin. Sillä sun äänestyskäytäytymisellä on vaikutusta. Joten siinä mielessä me olemme kaikki poliittisia aktiivisia ihmisiä. Jotkut meistä vaan niin kuin ajaa, jotkut meistä lähetetään ajamaan, toiset niin kuin tyrkyttää itseään ynnä muuta. Toiset eivät ole kiinnostuneet yksinkertaisesti ollenkaan. Mä itse haluaisin uskoa siihen, että et ensinnäkin mä edustan itseäni, että kuka minä olen. Ja olen itselleni ja itseäni kohti rehellinen. Että sen, mitä sanon ja mitä teen, eivät niinku poikea, eivätkä niinku eroa. Mutta sitten yritän niinku, sama mentaliteetti aloittaa vaikka mun perheestä. Ensin mun ydinperheestä, lapsista ja puolisosta ja sitten seuraavaksi vaikka äiti ja sisarukset ja ynnä muuta ja naapureita. Ja sitten seuraavaksi vaikka muttakin, joka on taas mun friendi, että hei, sunkin täytyy käyttää tällä tavalla. Että sä voi olla äänestämättä. Me ei vaikka äänestä Akuankaan, mutta me äänestää kuitenkin, tiedätkö. Joten siinä mielessä niin kaikki alkaa sieltä, mistä niin kuin me olemme kotona. Joten mä sanoisin se, että politiikka ei tarvitse pelätä ja sun täytyy niin kuin vaan edustaa itseäsi. Eli mitä enemmän olet, monet ihmiset vaan samastuvat siihen sinuun. Ja sinä ajattelet, että hei, mä ajattelin kanssa näin, kun kaveri ajattelee näin, tai mä ajan samoita asioita, niin mäpä lähden äänestämättä kaveria. Mä luulen suurimman osa ihmisiä, jotka aina niin kuin äänestäneet mua, eivät ole niin kuin äänestäneet minua, koska olen muslimi tai koska olen mies tai koska olen tietyssä puolueessa, vaan ovat äänestäneet minua siitä syystä, koska he samastuvat minuun. Husu on rehellinen, Husu puhuu asioita, Husu tekee niitä asioita. Ja mä äänestän sinua näiden perusteella.